Meidän koirat oli aloittanut täällä tämmöisen poronnahkatyökurssin. Tässä näkymä, kun tulin sisälle. Tänne on 2 poron taljaa siis laitettu uuteen uskoon. Pantsu Anne pitää kyllä kilinahkakurssia, mutta se ei ole kyllä poronnahkakurssia meidän kansalaisopistossa, en tiedä, mutta kai sinne on sitten tulossa, kun koirat on sinne ilmoittautunut ja sitten vähän jo alkanneet harjoitella sitä varten ja ehkä siellä neuvotaan myös, että kuinka teet poronnahkasta sänkyyn pehmikkeitä tai lämmikkeitä. Mutta muutamat pissat on lattialla, se nyt ei ole vakavaa, koska ne oli niin pitkään täällä 9 tuntia niinku keskenään, mutta tämä poronnahka, tai siis 2 on täällä niinku pistetty palasiksi.